Oh my god. Eikö mä kertonut, se kenellä oli niin kuin... Australialainen. Joo, hänellä oli grande kepi. Grande pilin. Joudut ongelmiin sen kanssa? Melkein, jos grande pilin, melkein nainen joutuu ongelmiin, joo. No, totuus se on. Hänellä oli isoin ja sillä selvä. Ei häntä ketään ylittänyt vielä ainakaan. Vaikka toi hollantilainen, hän on myös täydellinen, mutta se koko ja täydellisuus eri juttu. Sillä oli varmaan jotain niinku Randes hevonen. Mun siitintä pimpero. Oikeesti. On se mun siitintä pimpero? Kuka sanoi näin? Minä. Ei. Onko sun miehellä joskus niin pieni muna, että sä oot naurannut sille? Kun mä näen, mulla tulee oksennusolo ja sit äkkiä mä lähden. Siis mistä tulee oksennusolo? Mistä? Ei, siis mä huijan tietenkin, että mulla on vatsa kipeä tai jotain. Ymmärrätkö sitä, Juhani? Ehkä. Mä tiedän, miehelle varmaan on... Ei haittaa. Tunneli kuin tunneli. Mä olen Sigma. Kuuntele tää vielä. Okei. Sigma tarvitsee penisimplantit, että puma lankeaa. Toi oli hyvä. Toi oli hyvä, eiks ollutkin? Eiks ollut hyvä, eikö ollutkin? Oli. Sigma on ihan... Villit. Kyllä se vaan on niin, että naiset tahtoo isoa, sanoo Jones Mikkeli. No, miehellä, eikö se ole niin tunneli kuin tunneli, vaikka harja, se keppiharja, jos sillä on tunneli, niin kyllä sinne vaan menee. Oikeesti. Musta tuntuu välillä kyllä. Mut naisella en tiedä, mulla ei ainakaan ei ole sama. Menee kaikki alle.